Lämpimästi tervetuloa Vahvistu verkossa. 10 kertaa luki vinkkituokioiden pariin. Minä olen Anne Rongas ja tänään Annika Auronen, sinä kerrot, miten toimii digilukiseula. Joo, kiitos paljon Anne. Täällä on Annika Auronen äänessä ja nyt ollaan aloittelemassa Annen kanssa tämmöisiä lukitietoiskuja ja aloitetaan semmoisella, mikä on nyt ihan uusinta uutta nettilukiossa ja vasta otettu käyttöön. Ja siitä syystä ajateltiin, että tällä on hyvä aloittaa, jotta saadaan toivottavasti opiskelijoille ja henkilökunnalle lisätietoa, mitä meillä on nettilukiossa käytössä. Ihan ensi alkuun lukioihin liittyen, niin haluaisin kysäistä, voit omassa mielessä hetken aikaa miettiä, että mietityttääkö sua, että onko lukemisesi hidasta? Onko sinun vaikea muistaa lukemaasi? Vältätkö lukemista? Onko vieraiden kielen oppiminen ollut vaikeaa? Onko sinulla oikeinkirjoitusvirheitä? Sekoitatko päivämäärät ja kellonajat? Sattuuko sinulle usein huolimattomuusvirheitä? Sekoitatko usein oikean ja vasemman? Voit hetken aikaa itse miettiä, että kuinka monta näistä väittämistä saattaisi koskettaa sua tai jotakuta, kenet saatat itse tuntea. Nämä on semmoisia yleisimpiä, joista saattaa tunnistaa, että olisikohan omassa lukemisessa tai kirjoittamisessa jonkinlaista haastetta. Ja tämmöisten väittämien kautta on helppo sitä asiaa lähteä omalla kohdalla pohtimaan. Jos olet näitä asioita miettinyt tai joku muu vähän samankaltainen asia sinua pohdituttaa, niin voi olla, että digilukiseulan tekeminen olisi nyt se, mikä sinun kannattaisi seuraavaksi kokeilla. Digilukiseula on siis tietokoneella tehtävä testi, jolla on mahdollisuus selvittää, että voisiko olla lukivaikeutta, ja sitä pystytään testaamaan tämmöiseltä suureltakin massalta. Se on Niilomäki-instituutin kehittelemä, ja nettilukiossa on nyt oikeudet tämän palvelun käyttöön. Eli kyseessä ei ole nettilukion oma keksimä tai oma luoma asia, vaan muualta saatu ja ostettu palvelu. Tällä tietokonetestillä arvioidaan kaikkia lukivaikeuden osa-alueita. Ja niitä on lukutaidon, teknisen lukutaidon tehtävä, sitten ihan oikein kirjoituksen tehtävä, luetun ymmärtämisen tehtävä ja sitten viimeisimpänä opintoihin liittyvä kysely. Sillä on tosi tärkeä osa siinä, että miten itse sen oman tilanteensa kokee, millaisia apukeinoja ja tukikeinoja on saattanut saada aiemmin. Ja tästä opintoihin liittyvästä kyselystä saadaan yleensä semmoista tarvittavaa lisätietoa, jolla sitten lähdetään sitä tilannetta selvittämään eteenpäin, mikäli on tarvetta. Viimeisimpänä vielä maininta tässä, että miksi niin kuin digilukiseula, niin nettilukiossa erityisesti kun ollaan, niin ei ole mahdollista olla aina sen saman pöydän ääressä. Sitten toinen juttu, niin nettilukion opinnot pyörii täysin verkossa ja täysin oikeastaan tietokoneen ruudulta luettaessa. Niin sen takia, että se lukeminen tapahtuu suurimmalla osalla jo siellä verkossa, niin sen takia sitä pitää myös arvioida verkossa. Niin tämä on nyt oiva mahdollisuus siihen. Nyt jos sitten kävit miettimään, että okei, ehkä nämä väittämät koskettaa mua ja sitten kuulosti vielä, että okei, tietokoneella voisin itsekseen tämän tehdä, niin mitä sitten, mitä nyt voisit toimia? Niin ihan ykkösenä juurikin se, että sulla on herännyt jonkinlainen huoli omaan lukemiseen tai kirjoittamiseen liittyen ja haluat selvittää asiaa. Se, että onko se pieni huoli vai iso huoli, niin sillä ei ole oikeastaan yhtään minkäänlaista merkitystä. Esimerkiksi monessa päivälukiossa
kaikki lukiolaiset tekee lukiseulan. Eli ei tarvitse välttämättä kovin kasvusta huolta olla. Voi olla semmoinen pieni kiinnostuskin tähän asiaan ja halu jollakin tavalla selvittää. Mutta sen jälkeen, kun tunnistat, että okei, ehkäpä tästä voisi olla hyötyä, niin tämmöiseen sähköpostiosoitteeseen kuin annika.auronen@otavia.fi laita sähköpostia. Ihan riittää otsikolla, että nettilukion opiskelija Matti Meikäläinen haluaa tunnukset digilukiseulaan. Niin sitten bongaan sieltä saapuneista nämä. Viestiin riittää ihan, tuossa lukee, että lyhyt perustelu tunnustamiseen. Riittää ihan vaikka, että hei, olen kiinnostunut tekemään digilukiseulan. Jos haluat tarkemmin kertoa, että okei, että on ollut vaikka tämmöistä ja tämmöistä haastetta, voit kertoa, mutta ei ole tässä kohtaa pakko sen kummemmin, syvempin asiaa kertoa. Tämän jälkeen saat oman sähköpostiin tunnukset ja tarkat yksityiskohtaiset ohjeet, miten se seula tehdään. Eli ei tarvitse jäädä sitä miettimään, että osaankohan minä tehdä sen, ja mitäs jos siinä tuleekin jotakin ongelmaa ja en saakaan tätä asiaa tehtyä, niin saat tosi tarkat ohjeet, joista ihan varmasti selviät. Ja se on semmoinen, että meitä on useampi ohjaaja sitä testannut, ja meillä kaikilla kokemus oli se, että kyllä se oikein helppokäyttöinen on, ja ei sen puoleen ole jännitettävää. No sitten kun olet käynyt itsekseen oma valitsemana aikana sen tekemässä, milloin haluatkaan, niin saat 2 viikon kuluessa tiedon tuloksista sähköpostiisi. Ja nyt sitten riippuu siitä, että herääkö huoli vaiko ei. Mikäli tulokset on, sanotaan, sellaisia, että mulla ohjaajana herää huoli, niin sitten otan yhteyttä sun ja ehdotan, että voitaisiko tavata ja jutella vähän näistä tuloksista. Mikäli ne tulokset vastaa sitten taas ihan semmoista keskimääräistä normaalia, niin silloin ei ole minkäänlaista tarvetta sitten meidän tavata, että kerron, minkälaiset tulokset sähköpostissa oli, ne vastaa keskimääräistä normaalia, että et hienoa, että kävit kuitenkin tekemässä ja selvittämässä asiaa, ja toivottavasti näin saat itselle niin kuin mielenrauhaa. Mutta sitten mikäli se huoli herää, ja me keskustellaan sitten, sovitaan aika ja käydään vähän läpi niitä tuloksia, niin tässä tullaan nyt sitten siihen, että sen jälkeen sitä asiaa on lähdettävä siellä omassa kotikunnassa viemään eteenpäin. Eli siinä vaiheessa nettilukiossa pääsee tämän seulavaiheen tekemään, mutta sitten se varsinaiset lukivaikeustestaukset, niin ne sitten tehdään siellä oman kunnan palveluissa. Ja niistä sitten keskustellaan yhdessä ja jokaisen kohdalla ne voi vähän vaihdella, että miten ne kannattaa järjestää tai toteuttaa. Mutta siinäpä lyhykäisessä, että miten nyt pääset tämän seulanteon pariin, mikäli tämä kiinnosti. No sitten vielä, että mitä ottaa huomioon. Tämä on ehkä tärkein. Eli nyt jos kiinnostuit asiasta, niin ei tarvitse eikä oikeastaan saakkaan tehdä minkäänlaista etukäteistä harjoittelua tai valmistautumista. Ideana on, että et oikeastaan tiedä, minkä tyyppinen se testi on. Et tiedät, että okei, siinä on muutama osio. Vie noin 30 minuuttia, vähän alle, vähän päälle. Mutta että muuten niin siihen tavallaan täytyisi lähteä sillä asenteella ja tunteella, että ei tiedä, mitä tulee vastaan, eikä ole niin kuin koetta varten harjoitellut. Tämä ei ole sen tyyppinen, vaan tämä on semmoinen, että milloin vaan tämä voi tehdä. Ja se idea ja taustaajatus on just se, että siihen ei ole valmistauduttu. No, tämän seulatestin tekemiseen niin ehdottomasti täytyy rauhallinen ympäristö ja sopiva ajankohta. Semmoinen, että tiedät, että voit olla ilman keskeytyksiä ainakin puolisen tuntia. Sanotaan, että voit niin kuin kaikkinensa siihen prosessiin varata tunnin, jos haluat, niin kuin, että järjestät ympäristön mahdollisimman rauhalliseksi, luet rauhassa ohjeita ja saat edetä niin kuin just siihen omaan tahtiin, niin se on se edellytys. Eli tätä seulantekoa ei voi keskeyttää. Eli ei voi tehdä niin, että nyt teen pienen pätkän ja jatkan huomenna.
vaan tämä tehdään niin kuin kerralla kaikki purkkiin. Muuten ne tulokset on vääristyneitä ja niitä ei voida sitten tulkita sillä tavalla, että ne olisi luotettavia. No sitten tärkeä huomio, että tämän digilukiseulan saa tehdä ainoastaan tietokoneella, eli puhelimella päällä. Ei ole sallittua tehdä. Tämä on siitä syystä, että tämä on suurelle massalle, tuhansille sama. Ja se täytyy olla silloin, että kaikki tekee samoilla välineillä ja suht samat olosuhteet. Eli se keskeytykset on rauhallinen ympäristö. Tietokone, jossa on ulkoinen hiiri. Siitä syystä, että tämän tietoläppärissä tämmöinen levyhiiren käyttö voi olla hyvin hidasta. Ja se vääristää tuloa, että olisit hidas lukemaan, vaikka todellisuudessa kyse on ollut siitä, että ei olekaan tarpeeksi nopea hiireliikuttaja, ja sitä ei tässä testata. Sitten vielä kuulokkeet. Kaikki nämä ohjeet seulantekoon tulee aina puhuttuna ja kirjoitettuna, mikä on ihan äärimmäisen tärkeää ja selkeyttää ja helpottaa sitä tekemistä sen aikana. Tähän diaan viimeiseksi on nostanut huutomerkki siitä syystä, että, hei, että vaikka käyt digilukiseulan tekemässä ja sieltä tulisi vähän semmoista huolestuttavaa tulosta, että tulokset olisi keskimääräistä vähän heikommat, niin se ei anna varsinaista lukivaikeusdiagnoosia. Siihen voi liittyä ihan jo vaikka ne olosuhteet, just se, että on ollut hirveästi keskeytyksiä, siinä ympärillä pyörii vaikkapa koira ja on hirveä melu ja sietokoneessa tuli joku jumi. Niin ne voi olla joskus ihan näinkin yksinkertaisia syitä. Mutta että muutenkin niin digilukiseulan tulos antaa sen, että onko asiaa tarpeen lähteä selvittämään vielä tarkemmin. Ja sitten varsinkin, jos mietit sitä, että YO-kirjoituksia varten haluaisit erityisjärjestelyitä, eli esimerkiksi lisäaikaa, niin nämä seulan tulokset ja sitten ne varsinaiset testaukset, niin ne haetaan niitä erityisjärjestelyitä. Eli näilläkin on oma sijansa ja paikkansa. Osalle tietysti, että käy vaan tämän seulan tekemässä. Napataas tähän. Tällainen kokemus, joka on opiskelijan aito kokemus, joka tämän on käynyt tekemässä. Tunne siitä, että seulanteko oli tosi helppoa ja sain itselleni mielenrauhan. Ja hän niin kuin toivoi, että kävisi muutkin kokeilemassa. Siitä syystä, että hänellä ei niin kuin tullut sitä tulosta, että olisi huolta, mutta hän sai puolestaan sitten taas mielenrauhan siihen, että okei, tämä ehkä sujuukin ihan hyvin ja on ihan keskivertolukija. Niin sekin toisaalta voi antaa sen mielenrauhan siihen omaan opiskeluun, lukemiseen, kirjoittamiseen. Mutta tässäpä oikeastaan lyhykäisyydessään tiivis paketti siitä, miten toimii digilukiseula, miten pääset sen tekemään ja mitä kaikkia asioita siinä tulisi huomioida. Ei muuta kuin tervetuloa tekemään digilukiseulaa ja toivottavasti tavataan sen jutun parissa. Kiitos. Kiitos Annika. Minäkin kävin tekemässä digilukiseulan ja kyllä nuo vinkkisi olivat ihan omankin kokemukseni mukaan just sellaisia, niin, jotka auttaa tekemisessä ja ei se vaikea ole ja ihan rohkeasti vaan kokeilemaan, jos yhtään tuntuu siltä.